Heippa taas kaikille! Meitsi on tänään täällä minun friendin maassa. Tuo käyttäjä saa lähteä. Mene! Joo, älkää välittäkö mun BC-määrästä. Katsotaan, mitä tänään katsotaan. Tää voi päättää tää äijä tässä. Mitä tänään tehdään? Että me voitais vaikka tehdä set challenge. Selvä! Minkälainen? Vaikka valitaan meidän oma väri ja sitten me sitten Pitääkö se väri tehdä arvonnalla? kato, tämä on näin tää rainbow-blokkeja. Joo, eli tänään siis tehdään Step Challenge. Mä tiedän, mikä olisi ollut parempi. Mikä? Kumpi saa puolessa tunnissa paremman setin? Niin, paremman setin vai? Puolessa tunnissa uusilla käyttäjillä. Onneksi mä oon saanut tämmösen. Mistä sä tuon sait? Että minun pitää, että mun äitin rahaa pikkasen pitää käyttää. Joo, no. Joo, mun pitää saada jostain BC. Mä tiedän, miten tää BC-homma toimii. Joo. Eli kohta tuolta tulee äijä, kuka antaa mulle BC. NYT nyt. Mutta ei trademmalla. Jotenkin. Se laittaa tätä tilauksia, mitä mulla on. Minkäköhän? No 2 kertaa. Log. Kysymysmerkki. No, tänään siis tarvitaan vähän BC ja sitten me tehdään hauska juttu. Ekana. Tästä. Elikkä kohta pitäisi tulla joku hieno asia ja se on... Tää on 2. Kysymysmerkki. Vau! 60 000. Bitcoinia. Let's go! Sainko mä vipinkin? En. Tai sainko? OMG, mä sain vipin. Katsotaan, kumpi ihan voittaa. Mutta... Eli siis nyt tämmönen... No niin, siis nytten kumpi rikastuu paremmin. BC:n antamisesta. Moro! No niin, tänään siis tehdään jotenkin. Nyt en valmis.
Mulla on parempi setti. Eli tuo mun frendi. Eli valitsitko sä sinisen? No minkä mä valitsen? Vaikka vihreä. Onko vihreän? Mä odotin. Joku hieno setti. Wow, heti tuli green. Hat. Sitten joku lasit tuosta. Ja sitten täältä. Älkää ihmetelkö tuota pikkulapsen ääntä, se on mun pikkuveli. Laittakaa muuten kommentteihin, kumpi on. Kummalla on parempi setti? Laittakaa kommentteihin, niinhän. Mitä ihmettä? Aika kallis, mutta okei. Sitten tarvis vielä housut. Tiedätkö miten muut voi tietää, että tää on suomalainen räppi? No, Koska täällä on Suomen armeijan logo. ok. Eli onko tuo sinun setti? Ei riitä. Sulla on enää parikoon. Ei tää ollut kovin hyvä tää mun idea. Kumpi ei eka 30? Noniin, setti pois ja laita se minkä sä äsken ostit setin. Onko mäkin laitan? Näin, kummalla on hienompi setti. Hän yrittää setit päälle. Toivottavasti mulla. Ota, tästä puuttuu vielä jotain. Tästä puuttuu tämä, minkä mä laitan just tähän. 6K. Mulla on 3K käytössä. Bra. Onkohan mulla Inevissä jotain? Ei. Pakko saada joku tämmönen kapea. No ei tää vielä loppunutkaan. Pakko saada joku hyvä kapea. Green kapea. Ei. Green hero kapea. Yes! Yes! Löysin pois seestä kaikki. Yes! Noniin, kummalla on hienompi setti. Laita settisi päälle. Noniin. Kommentteihin, kummalla on hienompi setti. Tää mun kaveri saa sanoa, mitä pitää tehdä, että mä saan helpommin tilaajia. Nyt. Juottele kanavalle ja muista kans tykkää videolle. Se oli moro. Se muuttuu siniseksi niin kuin minun outfit. Noniin, ja se olisi moro.